even know his secret. No niin, se olisi Muveks tässä, terve, ja nyt jatketaan. Itse asiassa tää ei jatkunut nyt siitä, mistä piti. Mulla on niinku väärä käyttäjä, se pitää pitää tätä pohjassa. Franklin, niinku, mikä tämä nimi? Eiku hetken, on tää se sama mesto, tai ei vaan niinku jatkunut. Ah, joo! Tämän niinku piti jatkua tämän tarinan tästä. Kun tässä oli nää käärimessilmät. Mutta se jatkuikin tästä. Joo. Eli tuota, niin nyt on niinku seuraava päivä. Siinä mä niinku pidin vähän paussia kuvaamisesta. Niin. Sinähän me tallennut. Meillä soi puhelin. Miten tähän vastata? Franklin! Market, my boy. Liquidity is a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. What up, alright, dog? I'll be around when I get a chance. Yo, man, you got some... The autosave already contains autosave Franklin and Lamar. Yes. When I cry down? Yo, motherfucker, do you want some? Do you want some? What? Do you? Do you want some? Yeah. That's how we rule. Oh shit. I didn't do anything. Don't hate me. Yo, motherfuck. Run away. Where is my car? Ne seuraa. Ei, auki jo. Auki. Ujo, motherfuck. Oh, vähän meni huti. Minä otan tästä auton. Minä lähden tästä töihin. Aivan normaali päivä on tänään. Ja missä on meidän, miten sai kartan? Näin. S. Sinne mä haluan navigatorin, näin se pitää tupla klikkaa. Let's use the navigator and drive... Oh, sorry. Ei pitänyt tehdä noin, mut joskus tapahtuu pahoja asioita, mitä et oikeasti halua tapahtuvan ja niin edelleen. Ei se pitänyt mennä tuosta, vaan se tuli täältä. Oi! Sorry! Vähän driftas. Meni vähän lintasa. Me ollaan täällä samassa paikkaa! Hyvä parkki. Ei voi valittaa. Ai, meillä ei ole romia. Shit happens, voisin sanoa näin. Eikö Simeon? So good to see you. My dear boy. So good. Hold me. Yeah, look, hold me. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which yeah. Is why I am very honored to announce to you that you are employee of the month. Oh, what the? Anyway, yeah, Franklin. Wasn't easy picking a winner. Ai, mulla on kädessä tossa tommonen pikkuinen haaveri, että tota... Mulla on taidet tampoja sormesi. Ei osu käyttää pistoolia. Ei mullukaan sitte, niin. Onks mennyt peukalosta läpi tuohon? Repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest rates. But tomorrow, together... I never had a black son, but if I did, I want him to be just like you. No, Lamar, fucking. What's up, man? What's up, dog? Franklin here has been awarded Employee of the Month. Oh yeah, what the fuck? You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in... Lamar, älän pitää olla kateellinen. I'm sitting up here trying what to get us... What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When it's some shit to be won, goddammit, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nuts. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say, winner. Hey, maybe next month, huh? Man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike. We got work to do, employee of the month. Yeah, let's do some work. He's about a yes master. Yes, master. Yeah, motherfucker.
Yeah, mafaka. Mun auto korjattu ja kaikki ei olekaan. Kuka on siirtänyt mun autoa? Mä en oo antanut lupaa Lamar Tujokisiin. Mennään kruisaaleen. Ja appu! Kuka oli istuttanut puun keskelle pääväylääni? Joo, motherfucker, sä oot aika totta niin pelottavaltakin. Ai! Anteeks! Siis tämähän ei ole tapa, millä minä oikeasti, kuinka minä oikeasti ajan autoa. Tämä on vain tapa, kuinka minä ajan GTS-autoa. Oh my fuck! Ei, mä halusin kyllä skupaa. Onks se skupaa? Ei, se oli kunnon Suzuki! Aika siisti pyörä. Kyllä, tuolla ne aina kelepaa. Oh fuck. Ja tosiaan mä oon sitten kuvannut tämän videon tässä jo. Tässä on niinku noin tunti siihen, kun tuo osa ykkönen näkyy YouTubessa, että mä en oo yhtään kerinnut lukea tähän videon niinku kommenttia, että tyyliin parannettavaa, mutta mä ihan vähän laskin grafiikoita. Nyt ei pitäisi tulla juuri minkään näköisiä lakipiikkejä, jos joku katsoo vaikka 60 FPS:lläkin. Niin, tiedoksi. Mä laskin muun muassa tuota ruohon laatua haikilta normaalille. Olikohan muuta? Jotain muutakin pientä, jonkun post-FX:ää, eli noita efektejä niin sanotusti. Oi, kattokaa mikä auto. Eikö hei, mä muistan tän tehtävä. Joo, maffaka. Vähän varovaisuutta, kun ollaan siinä tiellä. Ei tää ookaan, on tää se sitten. Noniin, jää tähän. Ei, siellä on Michaeli. Odota! Follow Lamar. Lamar. Mä en pääse ylähän. Joo, maffakas. Joo, vähän äijä. Joo, maffa. Trengas, nigga. Se kaatui niinku. Älä aja mun päältä. This shit is fucking bad. I don't like it. I don't like it. Me too, pussy. There's my pussy, and there's another pussy. Pussy. Cat. Fluffy. Sohva. Oh, sohva tarkoittaa vain makuuta. Tää on yhden maattava sohva, joten anteeksi. Minun pitää nyt tutkia garageja. Eli autotalleja. Joku tulee tuolta. Joku näkee meidät. Me ei saa tehdä tätä. Oh my. Yeah, me vähän creepappataan. Oh fuck. Ei vissiin pitänyt tehdä näin. Okei, mäkin haluan aseen, jos noin piti tehdä. No niin, sitten. Anna. Mä tykkään. Miten mä sanon sen? No niin. Tähtää. Die. Ai se automa. Die, motherfucker. No niin, nyt mä en oo enää niin hyvä tähtää kuin siinä ekas osassa. Tuu tänne. Käsi. Tuu kunnolla näkyviin. No niin, sitä minäkin saakeli. Kuka ampuu? Pitäisikö mun tää? Tule tänne! Siinäkin siellä. Mä tarvitsin paukkuja. Kampu mua. Ampukaa takaisin. Jamma faka, mä haluun aseen vasemmalle. Oisko täällä sellaista niinku toimintoa? Jamma faka. Oh yeah. Kuoli. Palaa! Räjähti! Mennään jo. No totta helvetin mä elän. Enemmänkin mä susta voisin kysyä, että miten menee?
tulokselta joku. No niin, sitten mennään perään. Sitten mennään, sitten mennään. Tuu jo. Huh, pitäis olla jo. No niin, vauhtia, vauhtia. Ei ole koko päivää aikaa hukattavaksi. Hyppä kyytiin jo. Lamar, hidas. No niin, sitten mennään. No niin, no niin, joo joo. Niin kuin minä teen kaiken työ ja tuo kusipää vaan kysely. Hei, onks se hengissä? Paraskin puhumaan saakka. Mun ei tarvitse edes mennä suojaan. Oh my! Paitsi näiltä autokuskeilta. Näiltä mun pitää mennä suojaan, koska mä ajan näitten päällä. Niin se on joku magneetti. Mä saan sen kiinni! Yeah! Oh fuck! Yeah! Ja vielä! Oh fuck! Piti mennä tonne! Oi ja väärä suunta. Oh, älä tuu päälle. Kukaan ei halua sitä. Ai, pitikö mennä vasemmalle? Oi, sori. Jos mä ottaisin ton, niin mä olisin nopeampi, mutta... Sitten jos mä törmään tolleen, niin... Sitten musta tulisi aikaa hidas. Voi olla, että liikkuisi enää koskaan. Nä. Siinä se menee. Onko tää se? Oh. Die! Pitikö sitä ampua? Ai, piti se ottaa. Oh yeah, se oli easy. No niin, Lamar, tule! Yeah! Mitenköhän tällä keulitaan? Noin kyllä, niin kuin näin. Oh, yeah. Kontrolli. Keuli joka vaihto. Oi, mikä. And on. Ujokulmaa. Fuck. Oh shit. That's what I say. Let's go, my fuckers. Meidän pitäisi säätää asetuksista ehkä hiukkasen pienemmälle radionääntä, mutta ei piitata siitä nyt tässä osassa vielä. Katsotaan sitten seuraavaan osaan. Ehkä. Luultavasti. I'm coming here, my nigga. Tästä vedetään oikealle. Aaaaah! Tiukka oikee. The fuck, mitenkään. Moi vittu! Tiedättekö mitä nappia mä paino? Mä yhdistin, että F:llä saa niinku pitkät valot päälle. F hyppää kyydistä. Daaaah! Oi, tosta tulee kännykkä, okei, miten se saa pois? Mä haluun sen pois! Miten? Mitenkä saa? Ihan sama. Ja tuolla lukee niinku matkakin tuolla kartalla. Kyllä tulee jäljellä. Ja mä oon ohi vissiin, jonnekin välissä tosiaan. No sanotaanko näin, että shit happens. Joskus. Hetkone, niin tänne. Siihen. Yeah! Mä haluaisin oppia käyttää pitkiä valoja. Koska tuo valojen käyttö on aika siisti. Nähtäis pimeällä paremmin. What? Reilu veto, mut korjaspa ainakin auton. Koska ajoi sitä, olis kuitenkin rikkonut sen. Kuitenkin tää olis, tai siis kuitenkin niin helvetin paskana. Let's go make some good money. Mission type headshots 6/6, jokaista nassuu. Se on tos ihan kadun toisella puolella tuo tehtävä homma, joten sinne siis. Simeon ei tule olemaan tyytyväinen tähän hommaan, että me ei saatu sitä pyörää, tai me saatiin, mutta tämä kusipää.
tämä kusipää otti sen itselle. Joten fuck him, tämä Lamar on kusipää. Täällä on mopediauto. Tuo itse asiassa tainnut olla mopediauto, tuo on oikea auto. Musta nyt tuntuu vähän siltä, että kello on liian paljon tähän tehtävän ottamiseen. Ja musta vaan niinku tuntuu siltä, mutta en oo ihan varma. En ollut väärässä, koska se näköjään muuttaa sen päiväksi, jos on näin, ainakin tässä. Juoran ära. Franklin. I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for him? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV. Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about daddy's boy. Try to bring the car back in good condition, huh? Gotcha, don't worry about it. Ai minun pitää tuoda niinku hyvässä kunnossa auto. Kato mitä mua on ammuttu selkää ja kaikkea. Mun pitäisi tuoda auto hyvässä kunnossa takaisin. No, katsellaan. Sitten voi tasailla välillä näin, koska joku tykkää tästä enemmän. Ja vaikka vähän kauempaa, koska mä tykkään ainakin nähdä vähän paremmin tästä. Oh god! Oh. Minä menen tästä. Mä vaan kuljen tästä. No. Let's go. Oh yeah. Joku kusipä. Ai minä betray. Oh, älä aja päälle. Sen olisi pitänyt varoa liikennesääntöjen mukaan ainakin Suomen. Se tuli vasemmalta, mä oikealta. Fuck him. Mutta ihan sama mulle. Vahinkoja sattuu kuitenkin. Tämäkin. Okei, mä ehkä ajan ehkä yhden mailin tunnis liian kovaa. Vai pitäisikö kilometrejä tunnis? Ja sen pitäisi muuten vaihtaa asetuksista, jos sitä voi. Koska pleikkarilla sen pystyi vaihtamaan. Onko se tämä? Oi, se on tämä tehtävä. No sehän meni hienosti parkkeeratuksi. Sitten ei muuta kuin... Tuo piti tappaa silenttinä. Find a way to the house. Yo man! Tää on sellainen tehtävä, mikä on mennyt aika paskasti yleensä, että... Niin... kattellaan. Mutta onks vähän pöpi? Ei sillä nyt noin tehdä. Knockout. Maafakas. En tiedä miksi tuli yhtäkkiä näin hiljast. Mut mä haluan tänne autotalliin. Ja mä en muista mistä sinne menti. Ainakään se aukeaa näin. Ei aukeakaan. Okei. Okay. No sittenhän me kierretään sinne. Sinne piti mennä jotenkin talon tuolta katon kautta. Eli sinne pitää kiivetä jostakin, tuosta ei pääse. Eikä tää oo ketään, ei näy kartalla ainakaan. Nope. Komea on ainakin kämppä, että kyllähän tälläs joutais vähän asustellakin. Tuolta auton päältä muistaakseni pääsi ikkunalle ja kyllä. Reach the open window, climb onto the car and onto the roof by pressing space. Eli mennähän spacelle tästä, näin, ja sitten taas spacelle, ei. Siellä on se kusipää. Hiljaa nyt, mä tuun hakeen auton. Fuck you! Täällä mä voisin olla ehkä first person, katos vaan. Mä vaan meen tästä, tässä ei muuta tarvita. Mä vaan käytän mun tuuriini. Mä vaan niinku meen tästä.
näin paljon niinku ressaa. Siinä on vähän jotain, ei ne mua huomaa, mä vaan tästä meen ja otan niiden kivan auton ja lähden vaikka vähän ajamaan sillä. Ei ne, porttikin aukeaa, kattokaa ihan itsellänsä. Ihan tuttu juttu, jokapäiväinen juttu, ihan jokapäiväinen. Älä aja päälle. Mikä siinä on? No okei, ristyksessä ei saa oit... Moi! Anni ja puhel. Joo, moro! Mä tässä vähän whatsappitan sulle, mutta tota... Eikä se haittaa, mä pystyn yhdelläkin kädellä ajaa ihan hyvin ja vähän kuusta ylinopeuttakin samalla. Ei tunnu missä! Tää auto pitää palauttaa hyvät! Katos perkele. Oh, fuck. You fucking asshole. Mä en oo tehnyt mitään pahaa. Näin on hyvä ajaa, hei. Katsotaan kuinka hyvin menee. Ei halua, en halua tehdä sitä. Mä en halua tehdä. Oh, fuck. Sorry. No nyt tätä autoa ei voi palauttaa enää hyvässä kunnossa, kun mua tähdätään aseella. Mä en voi ajaa normaalisti. Oh fuck! Shit ain't gonna happen! Mä voisin mennä vähän tästä ja. Oh freaking god. Godlike. Massa godlike. Let's go. Tehtävä saadaan tehdyksi ja saadaan maailma auki palalta. Minne tää viedään? Mä ajattelin parkkeeraa tähän. The fuck? Right through the fucking window. And fast. Ai mitä? I'll put two rounds in the back of your skull. Ammu. Franklinin special taidot. Sä et äijä tiedäkään Franklinin special taidoista. Ram through dealership window. Ei voi mitään. Se on työnantaja, mutta pakko mikä pakko. Oho, nyt ei mennyt niinku... Se ei mennyt niinku suunniteltiin. What the fuck? Se ei ole sitä, miten näyttää. Kiitos. You motherfucker! I'm going to fucking beat you, Simeon! You fucking... Do you know who the fuck are you dealing with? What? Oh. Oi. Oi, ka. Oh. Ja potku. Potku. Oh, ja munille vaan. Lisää. Ja yhtäkkiä ollaan auton vieressä. Niin. Onko kallis? Onko halva siis? Onko hyvä hintaa? Sinä äijä. Sinä äijä oot mulkku, Simeon. Vaikka Franklinista hyvää äijää ootkin tekemässä ja kehutaan, että jos mulla olisi musta poika, haluaisin sen olevan sinunlaisesi. Piece of shit. Yeah, motherfucker. Niin. That's what I say. And that's how I play. Yeah. Mutta, koska mulla nyt on vähän lunsaakin ja näin edelleen, me saatiin nyt toinenkin osa tästä videosta päätökseen. Me ollaan tehty vähän autokauppaa ja vähän vaikka mitä. Maailma alkaa valjeta meille. Aurinko paistaa ja siellä rullailee noita palloja ja meillä on tässä banaanimies hymyilemässä meille ja näin edelleen. Ja meillä on nyt kaksi käyttäjää tai kaksi pelaajaa, jolla voidaan pelata. Me voidaan myös rekordata first person make changes camera rockstar editor. Okei. Eli me voidaan tuota first personia niinku editoida jotenkin. Meidän pitää tutkia sitä, mutta siis mulla on sellainen, että mä haluaisin aseen mieluusti vasempaan käteen.
Se on niinku homma, minkä mä haluan itelle hoitaa. Mä oon vasenkätinen ja näin, niin kuin moni teistä tietääkin, mutta kaikki hälkää jäi. Niin se on syy, minkä takia mä haluan aseen vasempaa käteen. Ei ole pakollinen, mutta ihan kiva juttu olisi. Mut joo, jatketaan tästä sitten ensi videosta. Se jatkuisi ihan tästä, koska se jatkuu siitä. Koska autosaveni tuli tuossa. En tiedä, mistä jatkuu. Mutta niin kuin tästä paikkeilta, että mä en niin kuin pelaa tässä välissä niin kuin itekseni. Näin. Mutta nähdään, se olisi ensi jaksoon. Se olisi moikka moi, moi moi!